Se on Ahmad. Kyllä, eli sinä olet Adnan, joo. Adnan. En sinema Adna. Kyllä, kyllä. Okei. Tämän viikon teema on luonto ja ympäristö. Beginner 1 tunti. Ja kysymys on, missä se on? Missä se on? Okei. Missä se on? Ensin katsotaan tätä. Eli tämä. Ja mikä tämä on, Adnan? Tämä. Mikä tämä se on? Tämä on yksi punainen. Pallo. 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 Joo. Pallo. Wow. Punainen pallo. Kyllä, pallo. Pallo. Kyllä, pallo. Ja tämä. Poika. Tämä on poika. Poika, kyllä. Okei. Okay. Hei, missä pallo on? Missä pallo on? Pallo on poika. Anteeksi, Adnan. Pallo on edessä. Kenen edessä? Kenen edessä? Sinun edessä? Ei. Minun edessä? Ei. Kenen edessä? Kenen edessä? Irina, apua. Poikan edessä. Pallo on pojan edessä. Hyvä. Joo. Pallo on pojan edessä, kyllä. Missä pallo on? Pallo on pojan edessä. Joo. Adnan. Joo. Nyt sinun edessä, sinun edessä. Mitä on sinun edessä nyt? Minun edessä. Nyt. Joo, now. Mitä? Maybe a chair ungrown, or ungrown. Hmm. Se on the floor. On the floor something. Okay. En ymmärrä. Anteeksi, I don't understand. Yes. Irina, mitä on sinun edessä nyt? Minun edessä on puhelin. Okei, okay, joo, tämä kännykkä. Joo, puhelin. Joo, kännykkä. Kännykkä, joo. Irinan edessä on kännykkä, kyllä. Entä Nase, mitä on sinun edessä nyt? Tietokone. Tietokone, kyllä. Joo, Nasen edessä on tietokone. Entä Sandra, mitä on sinun edessä nyt? Mitä sinun edessä? Joo. Phone. What is in front of you now? Mobile, my phone. Tämä, puhelin. Puhelin. Puhelin, kännykkä. Joo. Kännykkä. Kännykkä, spoken kännykkä. Language. Kännykkä. Kännykkä. Sandran edessä on kännykkä. Kyllä. Okei, okay, hyvä. Minun edessä nyt kirjoittaa kuppaa kahvi puhelimen. Okei. Okay. Kuppi kahvia, niinkö? Kuppi, joo, a cup of coffee. Joo, kuppi kahvia. Kuppi kahvia ja kännykkä. Puhelinen. Puhelin, okei. Okay. Puhelin. Puhelin, kyllä. Okei, okay, hyvä. Edessä, joo. Entä tämä pallo? Tämä pallo on tämän ja tämän keskellä. Ymmärrätkö, Adnan? Joo, ymmärrätkö. Keskellä. Keskellä, center. Joo, keskellä.
in the middle, yes, or between, I'm not sure, sorry, yes. Okay. Keskellä, joo, tämän ja tämän keskellä se on, joo. Okei, okay. Edessä, keskellä. Ja hei, missä tämä punainen pallo on nyt? Adnan. Takana. Joo, kenen takana? Kenen pojan takana. Pojan takana. Kyllä, joo. Nyt puhu sana pallo. What is takana? Takana, behind. Behind. Joo. Okay. Behind. Joo, it is behind the boy. Yes, kyllä. Nyt puhu. Adnan, sano. Pallo on. Pallo on. Boy on takana. Pojan takana. Hyvä. Pojan takana. Joo, pallo on pojan takana. Kyllä, no. Okei. Okay. Mitä on sinun takana nyt, Adnan? Minun takana. Nyt takana chair. Chair. Joo, tuoli. Joo. Minun takana on tuoli. Tuoli on. Tuoli on minun takana. Joo. Tuoli on minun takana. Kyllä, joo. Sandra. Tuoli on minun takana. Kyllä. Sandra. Minun takana. Nimi. What is my daughter? Okay. Minun tyttö. Mun tyttö. Tyttö. Okay. Joo. Tyttö. Minun takana on tyttö. Kyllä. Mun tyttö on mun takana. Mun tyttö on mun takana. Joo. Kyllä. Tai mun takana on mun tyttö. Joo. Okei, okay, hyvä. Ja vielä tämä. Nyt se on tämän vieressä. Englanniksi, in English, next to, Sandra. Joo, next to, vieressä. Vieressä, next to. Joo. Okay. Tämä pallo on tämän vieressä. Joo. Mitä on sinun vieressä nyt? Esimerkiksi Irina. Minun vieressä on ikkuna. Okei, okay, hyvä. Joo. Minun vieressä on ikkuna. Entä mitä on sinun takana, Irina? Minun takana on seinä. Joo, minun takana on seinä. Ja edessä, oliko kännykkä? Onko? Joo, minun edessä on kännykkä. Hyvä. Minun edessä on kännykkä. Okei. Okay. Hyvä. Joo. Onko kaikki nämä ok? Sandra, Adnan, it's okay? Okei, ymmärtän. Okei, joo. Edessä, keskellä. Takana vieressä. Hyvä. Hetki pieni. One second. No niin, luonto. Nature. Joo, Nase. Joo. Kysyn sinulta nyt. Joo. Mikä se on? Se on puu. Hyvä. Kyllä. Se on puu. Joo. Entä tämä pieni hetki, Nase? Mikä kukka? Se on? Joo, kukka on, no, joo, mutta on paljon kukkia, a lot of flowers, yes, mutta se on ehkä maybe pensas,
Yes. Ah, pensas. Jo, ei puu. Ei puu. Ei puu. Ei kukka. Ei pieni kukka, se on pensas. Joo. Joo, pensas. Ja tämä, kato. No se, joo. Tämä. Pensas. Pensas, joo. Joo. Kiitos. Englanniksi? Tiedätkö no se? Do you know how to say in English? No? Okei. Ei. Pensas. Oho, ei näy mitään. Hetki pieni. Mä kirjoitan uudestaan. I write again. Pensas. Noin. Nyt. Pensas. Okei. Entä tämä? Mikä se on? Tämä on polku. Joo. Tai? Or? Tie. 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 Joo. Joo. Koska polku on vaikea sana. It's difficult word. Tie. Road. Joo. Tie. Kyllä. Hyvä. Ja tämä on talo. Joo. Talo. Tai mökki. Cottage. Talo. Joo. Hyvä. Missä talo on? Missä talo on? Talo on kylässä. Okei. Pieni hetki. Tässä on paljon halukkaita. Yes, nyt. Okei. Talo on kylässä. In the village. Kylässä. Pieni kaupunki. Joo. No ei. Se on maaseutu tai maa. Talo on maalla. Joo, maalla. Ei maassa. Maa. Ei village, ei kylä. Joo, maalla. Asun maalla. Joo, maa. Maalla. Esimerkiksi asun. Minä asun maalla. Okei. Hyvä. Joo. Missä tämä puu on? Missä puu on? Adnan. Puu. Ah, sorry, Natalie. Anteeksi. Ei mitään. Sano vaan. Puu on talon takana. Hyvä. Joo, puu on talon takana, kyllä. Puu on talon takana. Missä pensas on? Tämä. Edessä talon. Edessä. Joo. Puhu, sano koko lause. Pensas on. Pensas on edessä talon. Ei. Mm? Ensin talo, sitten edessä. Ah. Joo. Pensas. Pensas on. Joo. Talo edessä. Talo edessä. Hyvä. Joo, talon edessä. Mm-hmm. Okei. Okay. Entä missä tie on tämä? Missä tie on? Vieressä? Tie on. Joo. Tie on talon takana. Tie on kotona edessä. Edessä, joo. Tai, ja tuolla, kato, tuolta se tulee. Eli vieressä. Vieressä, joo. Vieressä se on kyllä tie. Sano, Adnan. Tie on kotona vieressä. Talon. Tie on talon vieressä. Vieressä. Joo. Koti, kotona, home. Joo, but tämä talo, house, like a building. Okei? Okay? Joo. Joo, okei. Okay. Talon vieressä. Hyvä.
Joo. Entä sitten tämä mökki? Tämä talo, mökki ja metsä. Missä tämä mökki, tämä talo on? Tämä talo on puua. Joo, metsä, forest, metsä. Metsä. Ja keskellä, joo. Keskellä. Joo, metsä, pieni hetki, minä kirjoitan. Metsä, forest, joo. Talo on? Puiden ympärillä. Anteeksi, missä? Puiden ympärillä. Okei. Joo, kyllä. Metsän keskellä. Joo, meillä on nyt 4 sana edessä, takana, vieressä ja keskellä. Mm. Joo, ja tämä, ei se haittaa, ei mitään. Joo, talo on metsän keskellä. Kyllä, metsän keskellä. Joo. Natalia. Ja. Asutko maalla? En, minä en asu maalla. Minä asun kaupungissa. Kaupungissa, joo. Onko sulla omakotitalo? On, minulla on omakotitalo. Okei. Mitä on sun talon takana? Mun talon takana on aito. Mun talon takana on, onko aita? Aita. Yes. Kyllä. Joo. On aita. Okei. Okay. Entä sinun talon edessä, Natalia? Minun talon edessä on naapurin talo. Okei, joo. Mun talon edessä on naapurin neighbor's house. Naapurin talo. Joo. Entä mitä on sun talon vieressä, Natalia? Mun talon vieressä on halli, autohalli. Okei, okay, joo. Mun talon vieressä on autotalli, onpa. Autotalli, joo. Halli, se on iso. Autotalli. Sinun, onko sun autotalli? Meidän, ei vain minun. Minun ja miehen. Joo, meidän. Teidän, kyllä. Meidän, ei meidän, teidän. Joo. Mun talon vieressä on autotalli. Joo. Ja autotallissa on auto. Niinkö? On auto ja polkupyörät. Okei. Okay. Joo. Ja polkupyörät. Kyllä. Kiitos paljon. Hyvä. Entä Adnan? Joo. Adnan. Adnan. Sorry, what is autotalli? Autotalli, carriage for car. Joo, yeah. House okay. For car. Autotalli, okay. Kyllä. Okei, ei mitään. Sandra, onko sulla tämä? Do you have like this? Tällainen omakotitalo? Ei. Ei, okei. Okay. Kerros talo. Kerros kaupungissa. Joo. Okei. Kerros talo. Joo. Mitä on sun talon edessä? In front of your house. What do you have there? By the person.
Mun talon edessä. Mun talon edessä on päiväkoti. Päiväkoti. No, not päiväkoti, but school, a big school. Koulu. Skoulu. Koulu. Koulu, joo. Joo. Ja mun talon edessä on koulu. Joo, mun talon edessä on koulu, iso, a big one, yes? Joo. Joo, iso koulu. Hyvä. Mitä on sun talon takana, behind of your house? Pizzeria. Pizzeria. What is this? Pizza place. Ah, okay. Joo. Mun talon takana. Mun talon takana on pizzeria. Joo, pizzeria. Okei. Okay. Hyvä. Joo. Että mitä on sun talon vieressä? Next to your house. Vieressä. Mun talon edessä on... Vieressä. Vieressä. Joo. Mun talon vieressä on... another building. Mitä? Another building. Another building. Aha, joo. Elikkä, no, mun talon vieressä on toinen kerrostalo. Toinen kerrostalo. Toinen kerrostalo. Toinen kerrostalo. Okei. Okay. So, mun talon vieressä on toinen. Toinen kerrostalo. Joo. Tai toinen talo. Joo. If it is difficult kerros, sitten talo. Joo. Kerrostalo. Kerrostalo. Joo. Kerrostalo. Kyllä. Okei. Okay. Hyvä. Hyvä. Kiitos. Kyllä. Okei. Okay. Mennään eteenpäin. Tämä nyt. Eli vieressä, joo, ja vielä yksi sana, välissä, välissä, eli tämä. Tämä on tämän ja tämän välissä. We can translate it like between now, yes. Sandra, joo. Va? Joo, eli välissä. Joo. Välissä, between. Between, välissä. Kyllä, joo. Okei. Okay. Tämä on tämän ja tämän välissä. Välissä, okei. Okay. Välissä, kyllä. Kyllä. Joo, välissä. Katsotaan nyt hetkinen. Joo. Mitäs täällä? Katsotaan. Joo. Talo. Puu. Puu. Missä talo on, Sandra? Välissä. Välissä, joo. missä tämä on? Välissä? Puu. Joo, ja puu. Tämä. Puhu. Okei, okay, puiden, joo, kaksi, tämä ja tämä, puiden välissä. Puiden välissä? Joo, puiden välissä. Joo. Puiden välissä. Joo. Kyllä, kaksi puuta, yksi, kaksi, puiden kaksi. Välissä. Puiden välissä. Joo. Puhu, sano. Talo on, Sandra, speak please, say again. Missä tämä on? Joo. Puhu välissä. Joo. Talo on? Talo on... Puiden? Puiden. Välissä. Puiden välissä. Tämä on puiden välissä. Joo. Joo.
Joo, talo on puiden välissä. Talo on puiden välissä. Joo, talo on puiden välissä, kyllä. Hyvä. Okei. Tämä ehkä se on meri. Kato, meri. Sea. Meri. Joo. Missä tämä talo on? Meri ja talo. Missä talo on? Minä kirjoitan. I will write. Ehkä takana. Maybe behind. Ehkä edessä. Ehkä välissä. No. Ehkä vieressä. Edessä. Meren vieressä. Onko se edessä ihan? Edessä. Voimmeko? Mun mielestä ei. Mun mielestä vieressä. In my opinion, it's like next to. Talo on vieressä merin. Ensin meri ja sitten talo. Vieressä. Joo? Joo. Kuka? Susan? Yeah. Joo. Talo on, puhu. Talo on meri edessä. Meren edessä. Edessä. No. Talo on meri vieressä. Talo on meri edessä. Okei, okay. Let it be. Anneta olla. Joo, edessä tai vieressä. Joo. Mun mielestä, in my opinion, it is next to vieressä, mutta but maybe edessä, I'm not sure. Mitä Irina ajattelet? What do you think? Minä ajattelen, meri on talon vieressä. Talon vieressä, joo. Tai voinko sanoa, meri on talon lähellä. Voi, kyllä. Se on seuraava sana. Next word. Kyllä. Okei. Okay. Okay. I think near to the sea. In English, it will be near the sea, not in front of sea. We can say vieressä. It's okay. Next to. Yeah. Joo, vieressä. Sano, Atna. Talo on? Talo on merin vieressä. Meren? Vieressä. Hyvä. Joo, talo on meren vieressä. Joo. Hyvä. Atnan? Joo. Onko sinulla tämä, tällainen, like this, tällainen talo? Ei ole. Ei ole. Kerrostalo, niinkö? Joo, iso kerrostalo. Onko? Joo. Okei. Okay. Mitä on sinun talon vieressä? Adnan, mitä on sinun talon vieressä? Sinun talon vieressä. Minun talon vieressä. Another talon. Okei, okay, joo. Mun talon vieressä toinen talo. Joo, kerrostalo. Minun talo, joo. Toinen kerrostalo. Mitä on sun talo takana? Takana. Minun talon takana. Hyvä. Minun talon takana. Joo. Kaupassa. On kauppa. Joo, on kauppa. Ja. Mikä kauppa? On kauppa. Mikä nimi? Kaupan nimi. Kaupan nimi on
S-market, K-market, sale, joo. Prisma. Markot ja farmasia. Onko S-market vai K-market? Which one? S-market, K-market? K-market. Okay, you're not sure. Joo. K, tämä. K-market. Niinkö? K-market, joo. K-market, kauppa, kyllä. K-market. Joo. Mitä on sun talon edessä? In front of your house. Edessä. Mun talon edessä on tie. Okei. On tie. Joo, road. Mun talon edessä on tie. Hyvä. Ja vieressä, joo, vieressä on tuota toinen talo. Hyvä. Okei. Okay. Adnan. Ja joo. Tämä sana välissä. Ymmärrätkö tämän sanan? Do you understand this word? Joo, välissä. In between, joo? Joo. Kyllä. Joo. Kyllä. Mm. Joo, tämä talo on puiden välissä. Talo on puiden välissä. Joo, puiden. Tämä puu ja tämä puu puiden välissä. Joo. Hyvä. Okei. Okay. Kiitos. Nyt vielä kaksi sanaa. Okei. Okay. Nyt Irina. Nyt on tämä lähellä. Englanniksi near. Lähellä ja sitten kaukana. Is it far? Far. Joo, kaukana. Okei. Okay. Irina, mitä on sun talon lähellä? Mun talon lähellä rautatie. Rautatie. Asema, onko? Vai ei? Joo, ei asema. Ei asema, okei. Okay. Mun talon lähellä. Mun talon lähellä on rauta. Jee, okei. Okay. Joo. Entä mitä on sun talon, ei sun talosta, anteeksi, talosta kaukana? Mun talosta. Kaukana. Joo. Helsinki. Helsinki on kaukana. Joo. Kaukana mun kotoa sitten, like from my home. Yes, maybe we can say. Joo. Mutta Helsinki on kaukana. Joo. Helsinki on kaukana. Helsinki on kaukana. Joo. Kaukana mistä? Mistä? From where? Far. Irina, ymmärrätkö? Puhutko no. englantia? Ei. En puhu. Et puhu. Oh, anteeksi, joo, mä yritän auttaa sua. Joo. Helsinki on kaukana. Mistä? Mistä kaukana, Irina? Mun talosta. Mun talosta. Helsinki on kaukana mun talosta. Tai kotoa, koti. Ja, koti. Joo. Joo. Koti, kotoa. Mun kotoa. Joo. Oho, sorry. Kotoa. Entä Susan? Kiitos. Joo. Joo. Mitä on sun talon lähellä? Mitä on kaukana sun talosta? Mun talon lähellä on kauppakeskus. Joo. Lähellä on kauppakeskus. Kyllä. Mitä on kaukana sun talosta, sun kotoa? Ehkä Kela, ehkä pankki,
Ehkä pankki. Metsä. Joo. Ehkä pankki. Ehkä pankki. Joo, niin. Puhu. Pankista. No? Mun talon, talon kaukana on pankista. Joo, eli ensin pankki on. Pankki on. Joo. Kaukana. Hyvä. Mun kodi tai kotoa. Ja. Kotoa, joo. Tämmöinen spesiaalisana. Ja. Joo, kotoa. Mistä? Kaupasta, pankista, metsästä, mutta koti, kotoa. Kotoa, okei. Okay. Joo, kotoa, kyllä. Mun kotoa. Joo. Hyvä. Okei. Okay. Kysyn Adnan. Onko Adnan täällä? Joo. Joo. Mitä on sun talon lähellä? Ja mitä on kaukana sun talosta, sun kotoa? Mun talon lähellä on yliopistossa. Yliopisto. Hyvä. Joo. Mun talon lähellä on yliopisto. Joo. Ja mitä on kaukana sun kotoa? Mun talon kaukana. Joo. Kella, metsä, forest maybe. Juna-asema, railway station maybe. Ei. Joo, meri on kaukana mun kotoa. Hyvä. Meri on kaukana mun kotoa. Mun kotoa. Ymmärrätkö tämän, Adnan? Joo, what does it mean? From, joo. Yes. From my house. It's far. Yes? Okay. Joo. Mun kotoa. Mun kotoa. Joo. Tai mun talosta, mun kotoa. Talo, it's a building, rakennus. Joo. Ja koti, home. Koti, joo. Koti, kotoa. Okei, okay, hyvä. Sandra, kiitos Adna. Kiitos. Can you ask the question again, sorry? Joo. Mitä on sun talon lähellä? What is near your house? Mitä on sun mitä talon? Mun talon lähellä. Joo. Mun talon lähellä. Hyvä. Kauppa? Shop? No? Ne. Pizzeria. Pizzeria. Okay. There is nothing. There is nothing. Anything else. Alepa. But is it shopping center? Alepa. No, Alepa. Joo, kun mä asun maalla. I live in a village, so Alepo. Mikä se on, tai Alepo? Onko kauppa? Shop? Joo, kauppa. So, mun talon lailla on kauppa. Odota, minä opettaja ei tiedä, mikä kauppa. Because I live in a village. Mä asun maalla, Lapissa. You don't know what is Alepa? It's an Alepa shop. En tiedä, joo. En tiedä, okei. Okay. Miten se kirjoitetaan? How you pronounce it? Eli A-L-E-P-A. A-L-E-P-A.
P. I don't know what's P. Ah. Ah. Yeah. Alepa. Yeah. Alepa. Ah, yeah. Okay. Nyt tiedän Alepa. Yeah. Kauppa. Okei, okay, yes. Nyt, joo, pieni. Onko pieni kauppa? Joo, pieni kauppa, just no, yeah. Joo, ei ole kauppakeskus, no shopping center. Okei, okay. Mun talon lähellä on... mun talon lähellä on pieni kauppa. Kauppa, joo, yeah. Alepa. Kyllä, yeah. Se on pieni kauppa. Hyvä. Ja sitten kaukana. Mitä on kaukana, far from your house? Joo. Kaukana. Kaukana. Joo. Far. Kyllä. Do you mean what is far from my house? Yes, kyllä. Further. Mitä tällä talon? Sorry, Mary. Mary on takana. Mun kotona. From my home. Yes. Selva. Where? So see. Yes, Mary. Joo, no? Mary. Joo. Mary on kaukana. Joo. Mary on kaukana. Mary on kaukana. Mary is Mary see? See, kyllä. Okay. Okei, okay, kuule. Cool. Okei, okay, Meri. Meri. Entä metsä? Sandra Forest? Onko metsä kaukana vai lähellä? Takana. Kaukana, okei. Okay. Joo. Takana, behind my house. Takana. Joo, takana. Joo, takana. Okei. Metsä on... Metsä on mun talon takana. Metsä joo. On mun talon. Talon takana, joo, joo. Joo, tai mun talon takana. Mun talon takana on metsä. You can say it both ways. Like this way, like this. Yes. Okay. Okay. Joo, okay. Talon takana on metsä. Metsä, kyllä. Ja meri on kaukana. Okay. Metsä is... Forest. Forest, joo. Kyllä. Joo, kyllä. So, mun talon takana on metsä. Joo. Onko Nase täällä? Joo. Nase? Joo. No, joo. Tämä. Mikä se on tämä kuvassa? Tämä. Mm-hmm. Ei ole metsä. Ei. Mm-hmm. So? Se on pelto. Natalia ei tiedä. Joo, pelto. Kyllä. Nase, pelto. Joo. Joo. Suomessa joo. On paljon peltoja. Joo, Suomessa... Kyllä, Suomessa. I see baby in the spring, where everything it's vihreä väri. Joo, kyllä. Tervetuloa. Missä sä asut, Nase? Turussa. Turussa, okei. Okay. Tule tänne. Mä asun maalla. Joo. Oh, jo. Ja täällä on paljon peltoja. Okay. Pelto, field. Fields, joo. Pelto. Sorry, English. Okei. Okay. Pelto. Kyllä. When I go from Turussa Nantali, I see in the way, on the way, very much pelto. Okei. Okay. Kyllä, peltoja. Peltoja. Joo, paljon. Paljon peltoja. Peltoja, joo. Kyllä. Tuota, Nase, joo. Nyt sano kaikki sanat, joo. mitä me opiskeltiin tänään. What we were studying today. Kaikki sanat.
Edessä. Edessä, okei, okay, tämä joo. In front of, yes. Edessä. Takana. Edessä. Takana, joo. Vieressä. Vieressä, kyllä. Lähellä. Lähellä, joo. Kaukana. Kyllä. In the between, not remember. It's not a good thing if you don't remember. I teach maybe not that well, or how to say. Joo. Okei, okay. Mikä vielä, Sanna? Natalia ehkä muista. Ah, hei, keskellä vielä, kyllä. Keskellä. Ja? Välissä. Vielä yksi. Välillä. Välissä. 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 Välissä, joo, ei välillä. Välissä, kyllä. No niin, nyt kaikki nämä. Edessä, takana, vieressä, lähellä, kaukana, keskellä, välissä. Joo. Ja nämä kaikki sanat, ne muuttuu. They change. Esimerkiksi mihin, where to. Ja tämä muuttuu eteen tai taakse, but not today. Ei tänään ei opiskella. Not today. Joo, koska tulee liikaa. Then too much, maybe, yes, for today. Joo, ymmärrättekö, Adnan? Kiitos, joo, kiitos. Joo, I mean, they change also these words, Adnan. Joo. Eli se riippuu kysymyksestä. It depends on question, Adnan. Joo. Missä tämä? Mutta mihin, where to? Ei tämä, ei edessä. Joo. Okay, mutta okay. Me opiskellaan, yes, we will study later. Okay, kyllä, me opiskellaan myöhemmin. Kiitos. Paljon kiitoksia teille ja nähdään ensi viikolla, ensi sunnuntaina 6:00. Kiitoksia. Kiitos. Kiitos paljon. Joo, kiitos. Heippa. Kuuluuko? No moi. Tervetuloa.